Tervetuloa H. Asselmoilasen Työelämäradioon. Tänään puhutaan työssä menestymisen toisesta vaiheesta, eli työssä pärjäämisestä. Mitä tarvitset siihen, että voit pärjätä työelämässä? Mun nimi on Matti, mä oon tämmönen työterveys-, organisaatio- ja urheilupsykologi, ja mun kaverina on Juho, kaveri, työ- ja organisaatiopsykologi, väitöskirjatutkija, ihminen, keski-ikäinen ihminen. vainukoira. Joihinkin töihin pääsee, kun ilmestyy paikalle ja on riittävän työkykyinen. Eli vaan kun ilmestyy paikalle, niin pystyy tekemään sitä työtä. Ja edellisessä jaksossa me paalutettiin se työkyvyn minimitaso, että millä tasolla sun pitää olla, että sä pystyt ilmoittautumaan mukaan siihen työelämäpeliin. Ja tänään me jutellaan siitä, että miten siellä töissä pärjäilee. Vielä ei jutella siitä, että miten töissä menestyy, mutta nyt jutellaan siitä, että miten sinne pärjäilee. Ja se on aika monelle ihan riittävä taso. Miten Juho olet omasta mielestäsi pärjäillyt töissä? No ihan hyvin. En ole saanut mistään potkuja. Et ainakaan niin huonosti en ole pärjännyt. Olisi tullut fudut ja on mielestäni ollut ihan nokkero niin kuin huomaamaan, että mikä se vaadittu minimisuoritus missäkin on. Jep. Okei. Joo, ja potkutkaan mun mielestä ei vielä kerro, että on niinku se minimitaso alla, että se vaan kertoo, että epäonnistuu just siinä tehtävässä. Jos olet saanut joskus potkut, niin ei se haittaa. Jep. Mäkään en ole saanut koskaan potkuja. Mä en ole kyllä kahvistellut töissäkään, että mun niin työntekijä, työura on tosi lyhyt. Ja mä en mitenkään identifioidu yrittäjäksi, varmaan pitäisi, mutta jotenkin yrittäjä kuulostaa musta halveeraavalta sanalta jo. Että mä haluaisin Trier. Niin, mä haluaisin olla enemmän ehkä semmoinen business owner, liikemies. Mutta mä en ole oikein tarpeeksi semmoinen keskivartalon lihava ollakseni liikemies. Etkä riittävän konna. Se on totta. Joo, siis tämmöistä kiinnostavaa tämä työssä pärjääminen siis monestakin näkökulmasta. Yksi on se, että kun sä haet töitä, niin jos oot hyvä käymään keskusteluja tai jos vastapuoli on sivistynyt, niin siinähän usein niin käydään läpi ne odotukset, että mitä tältä ihmiseltä odotetaan, mitkä on ne tärkeimmät työtehtävät. Jep. Ja helpostihan voisi luulla, että siinä kohtaa kerrotaan totuus tai jotenkin oleelliset asiat, mutta sitten kun ne töihin menee, niin voi paljastua myös niin kuin toisenlaista tietoa siitä, että mitä sun oikeasti pitää tehdä ja mikä oikeasti on niitä asioita, mitkä niin kuin riittää siihen pärjäilemiseen. Ja itse olen huomannut, että kun menee vaikka uuteen työhön, silloin kun mä vielä kävin töissä, mistä hienosti vierotit mut sit pois, mutta silloin kun vielä kävin töissä, niin olin vaikka Securitaxella järjestyksenvalvojana tuommoisissa niin kuin stadionkonserteissa tai Finnairilla HR-valkokaulustoimistotyöntekijöillä, niin molemmissa päti aika hyvin se, että kun sä tuut ekana päivänä sinne töihin, sit joku ehkä ottaa sut vastaan ja näyttää sulle joku, että tuossa on sun työpiste, niin kato mitä ne muut tekee. Okay. Kun seuraa mitä ne muut, jotka on ollut siellä pidempään jo suurin osa, niin kato mitä ne muut tekee ja niin kuin tee samanlaisia juttuja. Okay. Et jos olet järjestyksenvalvojana, niin seiso siinä paikassa, missä olet, ja tarkkaile tilannetta ja koeta näyttää jotenkin semmoiselta pontevalta ja pystyvältä ja samalla myös niin kuin rauhoittavalta hahmolta. Okay. Ja jos olet toimistotyöntekijä, niin näpytä tietokonetta, sitten käy siellä palavereissa, istu siellä neukkarin ympärillä, missä ne kaikki muutkin istuu. Niin ihan hyvin yleensä näillä on menee. Okay. Katso, että mitä ne muut tekee ja sitten tekee samaa. Puhut, kun sua osoitetaan. Jep, joo, tämmöisiä viisauksia. Joo, niin kuin tämmöinen työelämässä pärjäämisen minimitaso voi kuulostaa jotenkin monen mielestä semmoiselta ikävältä tasolta tai ikävältä keskustelulta, mutta mun mielestä heti alkuun voidaan ottaa se stigma pois, että mun mielestä on ihan ok tehdä minimisuoritus. Mun mielestä sun työnantajakin maksaa sen minimipalkan, jolla se on huomannut, että sä suostut tekemään sitä työtä. Että voit ajatella myöskin sitä kannalta, että okei, tämä on se, mitä multa odotetaan, tämä on se kompensaatio, mitä mä saan. Ja mun mielestä useissa kohdissa ja useissa elämänvaiheissa se minimitaso on täysin riittävä ja mun mielestä sen ylittäminen on jopa joskus niin kuin turhaa ja voisi olla vahingollistakin, jos joudut antamaan itsestäsi jotain ylimääräistä, vaikka niin kuin omaa aikaa siihen, että saat paremman suorituksen aikaiseksi.
Niin ja sitten ehkä jää jotain sinne pankkiin annettavaksi niihin hetkiin, jolloin vaaditaan vähän enemmän kuin se minimi. Niin, ja niille ihmisille, jotka ei ole siellä töissä, jotka vaatii sitä sun oikeaa aikaa, jotka on sulle oikeasti tärkeitä. Jep. Joo, jonkun verran minimiä halveksitaan, ja se ei ole kaikkien mielestä ihan ok, että toi tyyppi vaan tekee tommosen minimin. Mutta sitten tässä on tämmöinen toinenkin asia, tämmöinen intra- ja interpersonaalinen lähtökohta, että joillekin se työn minimisuoritus on samalla hänen henkilökohtainen maksimisuorituksensa. Että ihmisillä on niinku erilaiset kyvykkyydet ja edellytykset tehdä mitä vaan työtä. Et vaikka se olisi sulle niinku ulkopuolelta katsoen minimisuoritus siinä kyseisessä työssä, niin se sun työkaveri voi antaa kaikkensa, että se pääsee sille tasolle. Tai toisinpäin. Et mun mielestä on hyvä myöskin muistaa, että me ei olla kaikki ihan yhtä hyviä tai yhtä huonoja työntekijöitä. Joo, se on ihan totta. Ja tästä palataan siihen ehkä, mitä viime jaksossa koitin nostaa esiin, että niinku yleinen vaatimustaso, että mikä on se vaadittu minimisuoritus eri töissä, niin se on niinku ehkä vähän noussut. Et tavallaan niinku perus vaikka suorittavaa työtä tekee, vaikka mikä ojankaivaa tai pensaan leikkaaja, niin sulla todetaan tänä päivänä esimerkiksi erilaisten älylaitteiden käyttöä, erilaisten järjestelmien käyttöä. Sosiaalisuutta ja sitten asiakaspalvelutaitoja, kohtaamistaitoja, työyhteisötaitoja. Se niinku skillsetti ja se niinku vaadittavien taitojen laajuus ja syvyys, niin tavallaan niin sanotuissa yksinkertaisissakin töissä, niin se vaatimustaso on noussut. Niin jo. Eikä olla mitään semmoisia niinku tulevaisuuden airuita, mutta voihan olla, että tulevaisuudessa niinku toiset ominaisuudet ja toiset taidot on taas tärkeämpiä, kun tekoäly tulee ja auttaa meitä ja teknologia kehittyy ja robotti tekee. Palataan taas tähän niinku juuri teemaan, tähän niinku keskinkertaisuuteen töissä. Siis useampia töitähän tehdään rahan vuoksi. Siis on mun mielestä niinku naivi ajatella, että raha ei olisi hyvin tärkeä motivaattori töissä. En halua nyt sanoa, että se on tärkein, koska muuten liian moni provosoituu ja te lopetatte meidän kuuntelemisen. Ja sitä me ei haluta. Mutta rahanhan tekeminenhän siellä töissä on tärkeä. Niin eikö tämmöisessä niinku optimointiajattelulla just kannattaisi tehdä se minimisuoritus siellä duunissa ja sitten hankkia vaikka joku sivutyö, jos tuossa hankkia lisää rahaa. Jep. Joo, mun mielestä ihan järkevää talousteoreettisesti ajattelee asiaa, että sulla jää voimavaroja vielä siitä työstä. Tai jos siinä päätyössä on mahdollista sit tienata merkittävästi lisää sykkimällä enemmän, niin se on tietysti vaihtoehto myöskin, että jos se palkkamalli on semmoinen, että tekemällä enemmän tai paremmin, niin saat enemmän rahaa, niin se voi olla myöskin ihan motivoivaa. Joo. Muistakaa tilata tämä meidän kanava, painakaa sitä subscribe-nappia siellä podcastin kuuntelijat. Se olisi meille ilo-uutinen ja se on meille tärkeää. Onko sun mielestä, tai mä kysyn sen näin päin, että mitä varten työstä on tullut jotenkin sellainen pyhä ja tärkeä asia ja sen työn tekemisestä oikein hyvin on tullut ihmisille niin kuin tärkeä juttu? Kiitos kun kysyit. Nyt päästiin mun lempiaiheeseen. Ihmisethän on elossa, ja kun ihmiset syntyy tähän maailmaan ja me saadaan tietoisuus siinä noin 3-vuotiaana, niin meillä alkaa sinne merkityksen etsiminen. Me ollaan tämmöisiä merkityksenantokoneita me ihmiset. Me nähdään asioita ja me annetaan sille joku merkitys. Ja aiemmassa elämässä ihmisille annettiin hyvin selkeitä merkityksiä, että minkä puolesta eletään, mikä on tärkeää. Oli tämä kokoomuksenkin entiset perusarvot, eli koti, uskonto ja isänmaa. Okay. Sulla on se perhe, ehkä talo, ehkä semmoinen lähiyhteisö, jonka puolesta teet hommia ja elät. Sitten sulla on Jumala, kristinuskon Jumala, tietysti Suomessa, ehkä täällä Turkissa jonkun muun uskonnon Jumala, mutta kuitenkin. Niin, Allah. Ja siinä niin kuin se koko uskontoskene ja niin kuin Jumalaa pelkäävä, uskovainen, omista elämäsi Jeesukselle, niin kaikki menee hyvin. Tämän kaltainen juttu. Ja sitten isänmaa, Suomi, isät ja isoiset kuoli talvisodassa, nyt perkele, niin kuin, ne antoi semmoisia niin kuin selkeitä juttuja. Ja sitten kun tavallaan tietoisuus kasvoi ja tuli paljon humanistista yhteiskuntatutkimusta, niin todettiinkin, että nämä on vähän tämmöisiä noloja, vanhanaikaisia ja barbaarisia arvoja. Että tiedostava ihminen niin kuin omistaa elämänsä jollekin ehkä vähän niin kuin ylevämmälle. Ja että nämä on vähän tämmöisiä lapsellisia, naiveja arvoja, tämmöiset perinteiset, konservatiiviset arvot. Barbaarisia vai lapsellisia?
Sekä että. Okei. Ja syntyi tämmöinen niin kuin arvo- ja merkitystyhjiö, jolloin sitten ihmiset joutuu vähän niin kuin kääntämään katsetta johonkin, että no, että mille mä nyt tämän elämäni sitten omistaisin, jos tämä kotiuskonto isänmaa on niin kuin noloa. Työlle. Jolloin sitten niin kuin ihmiset hakee pakonomaisesti sitä merkityksellistä työelämää, josta Jaakko Sahimaakin puhuu. Että sille työlle ladataan ihan hirveät odotukset. Aiemmin oli nämä niin kuin muut asiat, johon pystyttiin kanavoimaan sitä merkityksen kaipuuta. Ja se on niin kuin vähän epäreilu ehkä sitä työelämää kohtaan. Että käy vähän sääliksi sitä työelämää, kun siihen kohdistetaan niin paljon odotuksia. Mutta eikö työelämä ole just tässä voittaja ja työnantaja niin kuin se suuri voittaja, kun sun identiteetti riippuu sit työstä ja siinä työssä pärjäämisestä. Niin mun mielestä jos mä olisin se pomo, omistaja, liikemies, niin mä olisin hirveän onnellinen siitä, että siellä olisi sellaisia työmyyriä, jotka niin kuin näkisivät, että tämä on mulle tarkoitus. Ja tärkein asia elämässä. Ja vastineeksi he sais multa rahaa ja mahdollisuuksia tehdä sitä työtä. Aika hyvä diili. Mulle, niin kuin työntekijälle onnistuessaan keskinkertainen. Not so much. Not so much, kyllä. Joo. Mun mielestä jos haluat olla riittävän hyvä työntekijä, niin siinä on muutama semmoinen niin kuin alaraja. Ensinnäkin sun pitää olla käytettävissä. Siis sun pitää jotenkin olla olemassa siellä työpaikalla tai niiden töiden ääressä. Ja sit sun pitää ainakin jotain lievää kiinnostusta osoittaa sitä työn tekemistä kohtaan, että sä niin kuin osoitat, että mä pystyn ja haluan tai ainakin on pystyvähkö ja haluavahko tekemään näitä juttuja. Et täysin niin kuin aggressiivisesti, että suhtaudu siihen työhön. Sitten jollain tavalla pitää tulla toimeen niiden työkaverien kanssa, sen ihmismassan kanssa, jotka siellä töissä on. Useimmilla meillä on siellä töissä jotain muita ihmisiä, harva on niin kuin täysin yksin. Sitten ymmärtää, mitä sulta pyydetään, ainakin suunnilleen ymmärtää, että mitä sulta nyt pyydettiin ja mitä sä annat tälle niin kuin rahalle vastineeksi siinä työpanoksena. Ja sitten olisi hyvä, että olisi ainakin jotain semmoista siihen työhön liittyvää osaamista tai pystyvyyttä tai ainakin jotain taipumusta ja osoituksia siitä, että pystyt oppimaan joitain näitä asioita. Et lista ei ole musta kauhean iso, oot paikalla, teet niihin työhön liittyviä asioita, ymmärrät mitä sulta pyydetään ja sitten sulla olisi jotain edellytyksiä myöskin tehdä. Sillä jo pärjää työelämässä ja sillä voi hakea sen palkkachekin sieltä pankista ihan hyvin mieli. Mulla tuli semmoinen asia tuosta mieleen, että se vähän riippuu myös, että miten iso se työpaikka on. Että jos sä oot vaikka jonkun semmoisen pienyrittäjän, vaikka joku kahvilaomistaja, niin ainoa työntekijä. Tavallaan ne odotukset on aika kokonaisvaltaisemmat, jos sä oot vaikka niin työvuorossa yksin töissä, koska silloin sen koko firman suorituskyky sillä hetkellä riippuu 100% sun työpanoksesta. Sitten taas, jos sä oot niin 10 000 hengen pörssiyhtiössä, joku koneiston osainen, niin sähän voit vaikka lopettaa sen työteon, niin kukaan ei huomaa niin vuosikymmeniä mitään. Et siinä on aika iso ero ja ehkä ne mahdollisuudet myös niin kuin tehdä minimisuoritus niin voi vaihdella sen mukaan, että miten paljon esimerkiksi samaa työtä tekeviä muita ihmisiä, että paljonko sä pystyt niin kuin jättämään tekemättä ilman niin, että joku muu sit hoitaa sen tai että sillä ei olisi mitään väliä, vaikka se homma jäisi tekemättä. Niin no. Mulla on hauska, meillä on kotona sellainen 16-vuotias tytär ja toinenkin tytär, joka on vähän nuorempi. Mutta nämä 16-vuotiaat harrastaa ratsastusta, sitten ne käy talleilla ratsastamassa hevosilla, mutta sitten ne on myöskin töissä siellä niin kuin läheisellä kuntokeskuksella. Ja niitä on ainakin 4 tyttöä siellä samassa keskuksessa töissä. Sitten on aina ongelmana keskiviikkoisin, että ei saada vastaanottaa ketään työntekijää, kun kaikki työntekijät on ratsastamassa. Ja mä ajattelin sitä semmoisena aika kivana asiana, että okei, nämä lukiolaiset tekee töitä, että ne on päättänyt, että me halutaan tätä rahaa ja meillä on tämmöinen mahdollisuus. Ja sitten ne on siellä töissä, mutta silti ne priorisoi jotain muuta kuin sitä työntekoa, että se koulu menee sen edellä ja myöskin ne hevoset ja se ratsastus menee sen työnteon edellä. Mun mielestä meidän kaikkien pitäisi tehdä tämmöinen päätös, että koulu ja ratsastus menee työnteon edellä. Kyllä. Tai joku muu harrastus. Ja sitten edellisessä tai seuraavissa jaksoissa opitaan, että television katsominen ei ole oikea harrastus. Ja se ei voi mennä työnteon edellä. Joo. Työkyky, pärjäileminen, onko siinä joku niinku ero, että tavallaan onko ihminen, niinku, kun hän on työkykyinen ja saapuu paikalle, niin noja se, mitä sä äsken mainitsit, listasit, niin ne on tavallaan, sitten päästään siihen ikään kuin vaadittuun minimisuoritukseen tai siihen pärjäilyn tasoon. Joo, mä näen sen semmoisena jatkumona, semmoisena niin työkyvyn jatkumona. Täällä on niin kuin, täällä vasemmassa laidassa semmoinen
täystyökyvyttömyys, että me ollaan jossain koomassa, me ei pystytä tekemään yhtään mitään työtä. Sitten tästä työkyky vähän lisääntyy, paranee, me pystytään tekemään jotain kevyitä pikkutöitä, ja sitten täältä tulee joku tämmöinen niin kuin täystyökykyisyys, jotka antaa meille edellytykset tehdä niitä töitä. Olla 8 tuntia päivässä duunissa. Just näin, vaikka seisoo 8 tuntia päivässä, jos se työ vaatii sitä. Et meillä on se työkyky, ja sitten sen jälkeen mennään eteenpäin oikealle päin. Sitten meillä on niinku tämmöistä työhalukkuutta, ja sitten meillä on jotain tämmöistä työosaamista, ja sitten semmoista niinku työtaitavuutta. Ja sitten täällä lopussa on tämmöiset niinku huippusuoriutujat, jotka on ylivertaisia ja maagisia siinä omassa työssä. Kukoistaa työssään. No ei välttämättä, siis voihan se niinku just nippanappa se työkyky kukoistaa siinä työssä ja tehdä semmoiset niinku jutut. Ja sen mielestä se on helvetin kiva ja se pärjää hyvin, mutta se työ niinku, laatu ja jälki ei vaikka häviä. Joo. Ja iso joukko on normaalia, sitä me aina koitetaan psykologeina toitottaa tuolla asiakkaille, että semmoiset keskinkertaiset ihmiset on ihan hyviä työntekijöitä. Joo, ja sitten ehkä tässä on toinenkin puoli, että moni ajattelee, että töissä voi menestyä, jos vaan tarpeeksi yrittää ja tekee niitä asioita riittävästi. Mä oon vähän eri mieltä, että ei töissä menesty sitä varten, että tekee asioita riittävästi ja yrittää riittävästi. Maailma ei toimi niin, että ei voi, jos vaan yrittää. Lapset kuvittelee, että jos mä yritän oikein kovaa, niin mä voin olla tosi hyvä jalkapalloilija. Sitten jossain 12-13 niin vuoden ikäisenä lapset alkaa ymmärtää, että on taitotasoja, lahjakkuuseroja ja ymmärtää, että se Jare on vaan vähän parempi jalkapalloilla kuin minä. Ja urheilussa, taiteessa ja johtamisessa tämä näkee aika helposti. Ja kyllä, urheilu on jollekin ihan työ. Ja niin kuin eilen loppu EM-kisat, onneksi olkoon Susijengi 4. ja upeat, hieno loppu siihen peliin vielä, oli tosi nautinto katsoa sitä. Mutta se mieskoripalloilija huipputasolla pitää olla 190 senttinen. Ei ole mitään asiaa 175 senttisellä koripalloilla. Nyt siellä joku miettii, että no onhan siellä tällaisia ja tällaisia esimerkkejä. No on, ne on täysin outlierit ja niitä on 1 tai 2 ja sitä varten sä tiedät sen nimen. Mutta sulla pitää olla jonkunlainen niinku tausta ja raami, että sä pystyt tekemään sitä. Ja samalla lailla niin kuin töissä sulla pitää olla joku tausta ja raami. Mullakin oli unelma lapsena ryhtyä jalkapalloilijaksi, siis semmoiseksi niin kuin ihan hyväksi. Ei siitä oikein tullut mitään, en vaan ollut niin kuin riittävän nopea, eikä varmaan myöskään ollut niin kuin mitään erikoisominaisuuksia, jotka olisi ikään kuin kompensoinut siitä. Ja varmaan oli muitakin syitä, miksi en ryhtynyt jalkapalloilijaksi ja päässyt siihen paikkaan. Ja eräs semmoinen mun mielestä suuri jalkapalloajattelija, Kimmo Lipponen, sanoi hienosti, että se sun huonoin ominaisuudes määrittelee sen tason, jolla sä pelaat, ja se sun paras ominaisuudes määrittää sen, miten sä sillä tasolla menestyt. Mun mielestä se on hienosti sanottu, ja sama pätee urheilussa, työelämässä, johtamisessa, taiteessa. Huonoin ominaisuudes määrittelee tason, jolla pelaat, ja paras ominaisuudes, miten sillä tasolla menestyt. Ja mun mielestä se on ihan ok, siis me voidaan olla tämmöisiä keskinkertaisia, se on ihan ok ja meistä ei välttämättä tule huippuja, koska ei ole ominaisuuksia. Se pitää muistaa. Niin kuin hyväksy vajavaisuudessa ja sitten mieti, että okei, että onko mulla jotain erikoisominaisuuksia, jolla mä pystyisin tätä peliä hallitsemaan, tätä työelämän peliä. The game of working life. Joo, mitäs ajatuksia sulla herää? No ei mun mielestä semmoinen onnellisuus, niin sitä ei kannata ehkä ainakaan sitoa siihen huippusuoriutumiseen. Jos oma onnellisuus on sidoksissa semmoiseen pärjäilemiseen, getting by, niin onnellisuuden todennäköisyydet kasvaa. Et mun mielestä liittäisin tämmöiseen onnellisuusteemaankin tätä asiaa sulle seitin ohuesti. Joo, ja mun mielestä niin kannattaa hankkia, mun mielestä toi sun merkityksellisyyspuhe oli tärkeä. Mä oon siitä samaa mieltä, me tarvitaan tätä merkityksellisyyttä tässä niin kuin meidän elämässä. Mutta mun mielestä kannattaa vähän avata sitä kuplaa ja miettiä, että onko sitä merkitystä jossain muualla kuin täällä työelämässä. Työelämä on nimittäin hirveän brutaali. Jos olet työntekijä, niin sulta voidaan aika nopeasti ottaa se työpaikka pois. Joo, se ei ole reilu. Se ei ole ihan reilu. Mitä varten sun mielestä se keskinkertaisuus on niin vaikea hyväksyä? Varmaan se on kasvatuksellista ja opittu, että meitä lapsia ja nuoria niin kuin kannustetaan ja arvioidaan myös sellaisten asteikkojen ja linssien läpi, missä ikään kuin
tavoiteltava asia on ne täydet pisteet. Ja siitä syntyy semmoinen ehkä niin kuin vääräkin ajatusmalli, että on ihan normaalia ja mahdollista, että iso joukko ihmisiä olisi siellä niin jotenkin janan ääripäässä semmoisia hyviä suoriutujia. Ja sitten myöskin meillä on tullut tämmöistä lohdullista relativistista puhetta, että jokainen on jossain hyvä, mikä ei myöskään pidä paikkaansa. Että on ihmisiä, jotka ei ole missään hyviä. Että tavallaan niin kuin vähän niin kuin vääristellään todellisuutta ja siitä syntyy ihmisillä sitten semmoinen ajatus, että heidän pitää olla jossain tosi hyviä ja että heidän pitää suoriutua hyvin ollakseen niin kuin riittävän hyviä ja voidakseen olla tyytyväisiä itteensä. No ehkä puhutaan sun lempiaiheesta hetki. Mitä varten sun mielestä Jan Vapaavuorella on niin tunkkainen työelämäkäsitys? No siis Jan Vapaavuorihan on lobbari. Hän on niin kuin edunvalvoja ja hän puhuu sellaisten niin kuin tahojen suulla, joiden intressejä hän sitten niin kuin edustaa. Ja meillä on paljon intressiryhmiä, niin kuin vaikka kiinteistöjen omistajat, joilla on intressi puhua sen puolesta, että etätyötä pitäisi radikaalisti vähentää. Et mun mielestä aina kun joku ihminen puhuu, niin kannattaa miettiä ei niinkään sitä, että onko tämä jotenkin niin kuin kiinnostavasti argumentoitu, vaan enemmän sitä, että mikä on tämän ihmisen niin kuin viiteryhmä, kenen etuja hän ajaa ja mikä on hänen agendansa. Joo. Ja mun mielestä niitä kun miettii hetken, niin käy ilmeiseksi, että miksi Jan Vapaavuori puhuu niin kuin hän puhuu. Okei. Hei, viimeisenä asiana Sutin ja kumppanit 2022 julkaisi tämmöisen tutkimuksen, jos me huomataan, että niin kuin Big Five-persoonallisuuspiirteiden maailmassa on muutama tämmöinen persoonallisuuden piirre, jotka on laskussa. Ensinnäkin tämmöinen nuorten aikuisten tunnollisuus näyttää olevan, ei nyt ehkä vapaassa pudotuksessa, mutta pudotuksessa. Mitä meidän pitäisi tästä ajatella, että nuoret ei vaikuttaisi ainakaan Amerikassa olevan yhtä tunnollisia kuin mitä he olivat aikaisemmin? No, jos se liittyy semmoiseen ihan terveeseen kriittisyyteen, että kaikki säännöt ei ole ehkä ihan perusteltuja ja niin kaikki systeemit, mitä tänne maailmaan rakennetaan, niin ei ehkä palvele mun etuun niin paljon kuin jonkun muun, niin mun mielestä kannattaakin olla vähän vähemmän tunnollinen ja suhtautua penseämmin erilaisiin sääntöihin ja ohjeisiin. Ja kotiin, uskontoon ja isänmaahan. No miksei myös, että onhan ne myös pitkälti kontrollisysteemejä. Jep. Mutta sitten toisaalta, jos se johtaa siihen, mistä myös on esitetty ihan huolestuneita puheenvuoroja, että riittääkö meillä semmoisia niin kuin ahkeria työmuurahaisia tekemään kaikkia niitä ikäviä ja tylsiä duuneja, mitä tämä hyvinvointiyhteiskunta vaatii, niin se näkökulma siinä on vähän huolestuttava. Mun mielestä tämmöinen tunnollisuuden lasku voi olla tosissaan tosi hyvä mahdollisuuskin. Siis se voi kertoa myöskin siitä, että nuoret ihmiset on oppinut ajattelemaan itse ja päättämään itse ja tekee itse niitä päätöksiä. Toisin, että ne vaan uskoisi niihin auktoriteetteihin. Siinä voi olla tosi hyviäkin asioita. Ja sitten ehkä just tämä, että se työ ei välttämättä olekaan niin tärkeää, vaan haetaan sitä niin kuin merkityksellisyyttä työn ulkopuolelta. Samoin se sovinnollisuus siellä on laskussa. Ja sitten ehkä tämmöinen asia, joka voi olla huolestuttava, on tämmöinen neuroottisuus, joka on jonkun verran nousussa. Mitäs me ajatellaan tämmöisistä neuroottisista nuorista aikuisista? No, mehän ollaan ilmentyminen nyt luettu lehdistä, joita me luetaan edelleen, siis tämmöisiä pahvisia, siis paperisia lehtiä. Niin vaikka sitä, että nuoret ihmiset ei uskalla vastata puhelimeen, kun niitä jännittää niin paljon se puhelinkeskustelu. Okay. Ja näin, että jos tämmöiset niin kuin, tai että niitä on vaikea mennä treffeille sen takia, että niitä jännittää niin paljon tämmöinen niin kuin puhelimen ulkopuolella käytävä vuorovaikutus, niin silloin kun se aiheuttaa tämmöistä niin kuin kanssakäymisen ja sosiaalisen elämän hankaluutta, niin siltä osin niin kuin, kyllä nyt ahdistusta voi olla. Terve määrä ahdistusta kuuluu ihmisen elämään, mutta jos sitten tulee tämmöistä sosiaalisia toimintahäiriöitä, meillä tulee yhä enemmän tämmöisiä peräkammarin poikia ja tyttöjä, niin siitä mä oon vähän huolissaan. Niin, toi voi liittyä tuohon tunnollisuuden ja tuohon niinku arvomaailman murenemiseen, että meillä on nyt tämmöinen niinku valtava buffet-pöytä, tällaisia erilaisia arvoja ja erilaisia ajatuksia, joita me voidaan seurata. Ja saattaa olla, että se neuroottisuuden niinku jyrkkä nousu liittyy siihen, että meidän valinnan vapaus on niin suurta,
että me hukataan itsemme sinne niinku sen äärelle. Ja ei ole enää mitään helppoja vastauksia. Aikaisemminhan helpot vastaukset oli ne kokoomuksen perusarvot. Niin ja sun ammatti oli sun sukunimi. Sunkin nimi olisi ollut Matti Psykologi. Schumacher. Psykologinen, niin. Se oli hirveän selkeä, että jo sukunimestä kävi ilmi, että mikä on sun työ, mitä sä teet koko elämässä. Totta. Helppoa elämää. Mutta kyllä nämä tulokset tästä niinku Big Fivesta on tämän jälkeen, kun näitä Schumachereja näkyy. Nyt sä jäät miettimään Matti Psykologi, että pitäisikö vaihtaa sukunimi. Olisi aika hyvä. Mä en tiedä, jotenkin nimen vaihtamisessa on varmaan jotain kriteerejä. Mun pitää löytää joku sellainen vanha sukulainen, jolla on tämmöinen nimi. Vaikka Juho Konsulttivuori, Konsultberg. Hyvä. Tänään ollaan puhuttu, miten työelämässä ja töissä pärjää. Töissä pärjää sillä, että ilmestyy paikalle, on työkykyinen ja hieman niin kuin lievästi kiinnostunut siitä työtehtävästä. Ja se on ihan ok. Tämä on vaihdantataloutta. Sä vaihdat sitä työpanosta, sitä vapaa-aikaa, siihen rahaa. Ja tämä ei ole mitenkään stigmasoituu. Sä voit olla ihan hyvä työntekijä itsellesi olemalla keskinkertainen työntekijä työnantajallesi. Keskinkertaisuus vie meitä aika pitkälle. Ensi kerralla puhutaan siitä, jos haluat olla huipputyöntekijä ja pärjätä mahdottoman hyvin ja mahdollisimman hyvin siinä omassa työssäsi, että miten se onnistuu ja miten me voidaan auttaa sinua siinä eteenpäin. Että voit kuunnella sitä, mutta se ei ole mikään sellainen inspiraatiopuheenvuoro, että kaikkien teidän pitäisi olla jotenkin erityisen hyviä työssänne. Ja sitten on myös sellainen harha, että jos mä oon hyvä työssäni, niin se jotenkin suojaa mua työttömyydeltä tai siltä, että mä en saa fuduja sieltä. Ei suojaa. Ei suojaa. Sillä voi olla pieni sellainen laskuvarjoefekti, mutta sun pitää jotenkin lavea-alaisemmin nähdä itsesi, että sä oot suojasta sitä työelämän murroksesta. Pelkästään se, että sä oot helkkari hyvä jossain, ei välttämättä autossa. Joissain tehtävissä tietysti auttaa. Jos sä oot helkkari hyvä futari, niin sä pääset aina Saudi-Arabiaan pelaa futista. Viettää eläkepäiviä. Terveisiä Ronaldolle. Hyvä. Kiitos kun kuuntelit meitä. Muista painaa sitä subscribe-nappia. Tämä on myös Näköradiossa, eli televisiossa tämä meidän jakso. Voit käydä katsoa YouTubesta. Ja tuu ensi kerralla mukaan. Jutellaan siitä, että miten töissä voi menestyä ihan huippuhyvin. Kiitos seurasta. Kiitos Juho. Kiitos. Tämä oli ihan keskinkertainen. Hei hei.